No niin, ja ollaan takas tässä näin. Jouduttiin pelailemaan tosta noin tota moottoritietä uusiksi. Joka oli ihan perseestä vittu. Oli joo. Mä nappaan tästä tämmösen mukaan. Jep, mä otan kasvi. Joo. Mitä vittu, tää on toi vitun koiria, saatana. Oi. Tää on kyllä ihan saatanan buginen peli, se on pakko sanoa. Joo, tää on ihan vitun perseestä. Onneksi tää ei pitäisi olla hirveän pitkä. Niin. Noni. Oi. Ai! Vittu, tää revolveri on hyvä. Vittu, ammuin suoraan, saatana. Koiraa kuuppa. Vittu homma puolista. Ai vittu. Jostain kuuluu haukkumista. Vittu, tää revolveri on hyvä. Tää automaattihaulikko on kans vitun kova. Pitää säästellä sitä. Oi, ai perkele! Oh, tossa! Ai! Ai vittu! Dogi! Foggy dogi! Ai! Missä? Tossa! No, tule nyt vittuun sit auton kyljestä. Vittu! Yes. Vittu, nyt tulee rynkystä. Ai! Area is clear, almost. No, nyt pitäis olla. Edward James Almost. Man bear gay. Ai vittu, ai mistä? Ei vittu, mä otan. Yes. Ai vittu, äkkiä tuu auttamaan siellä oikealla kulmassa. Tule auttaa! Äkkiä. Joo. Ota, jes hyvä. Tää paska ihmisestä. Mä nappaan tuolta uuden tommosen vitu... Sipsi. Niin. Tossa on tommonen... Sipsi. Palon sammuti. Sipsi. Hei, täällä on kans haulikko vittu. Mä otan se. Onks se semmonen automaattihaulikko? Oh. Oh. Nyt meitä ei pystytä mikään. Lift niin. Door. Tääks munkin pitää tulla. Noni. Pitäisikö mä käydä kepalla tänään? Kepalla. Kepalla. You have to tell me who this guy Singh is. Ei mulla varaa. Häpä. Drugs, prostitution, you name. Muuten kyllä. Nothing is beneath this cocksucker. Cocksucker. Ei mikäs täällä? Missä oot? Missä oot? Täällä. Tässä näin. Ai siinä. Careful, mate. No ei mennä tosta. Mennä alemmaksi. Joo. Ihan alas näköjään pitää mennä. Joo. Pääsee. Mä oon ihan vitusti jäljessä yllä. Mä oon jälkeen jään. Jep, niinhan se on. No niin, nyt mä pääsin vasta tänne alas. Tää on kauhea sota menossa. No. Ai. Tää on vitu hyvä tää rynkky, mikä näillä poliiseilla on. How we gonna get over there? Kauhee sota täällä menossa. Oh. Are you ready? I've got no fucking choice, am I? I'm moving up. Noni. Nouse, nosta pää. Noi. Vittu tää on, vittu nää poliisien aseet on vitu hyvin. Oh. Ihan saatana hyvin. Nää muuta ihan perseestä. Niin. Täällä on lisää rynkyn panoksia. The cops are already here! Tuo ihan pyrittää ampua seinällä. Oi, lata. Oh, vittu, näitä poliiseja on täällä sisällä ihan vitus. Nappi pohjassa vaan vittu suojan takaa. Tää haulikko on hyvä. Oh. Oi perkele! Näytä pääs. Vittu saatana. Ai! Nappi pohjassa vaan vittu. There's no way the pickup will be able to get here! Blazer! What's the update? Perkele! Nappi pohjassa vaan suojan takaa sinne sekaan. Suojatkaa! I'm going in!
panoksia äkkiä tosta. Ai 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 ai! Execute! No, sinä lähti toi poliisi suojaan. Oi vittu, loppus multa paukut. Ai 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 vittu. All right, it's here! Damn it! Make way for the van! Come on! Ai vittu, mistä? Vittu, suojaa nyt saatana jonnekin. Tonne äkkiä vittu, tonne saatanan vaunuun. Minne vaunuun? Tänne näin, tänne. Vittu, tänne. Noin. Yes. Kyllä. Pystyt skippaan tonkin skapan tällä. Niin. This is not what we need right now. Taas kans hyvä, jos olisi niinku vähemmän tällaista actionia, tiedätkö? Niin. Että käveltäis ja tapettais sitä tiettyjä kohteita, niinku siinä alussa se oli se yksi tyyppi. Niin. Sillä. Are you listening? You lot, you go talk to Sing. Find out anything you can. Bloody careful. I don't want to start any problems. Okay? Toivottavasti tällä nussialla ei ole pihviä minun kanssa. Saavutus avattu, Street War. Honey, it's me. Yeah. I'm running a little late. Toi kyllä ihan persistä toi motori. Niin oli. Look, I'll call you. Haa. I know. Haa. But we ran into some trouble. Ei. Yeah. Kepo Pille. We'll just meet at the restaurant. Ei. Kyllä. Yeah. Me mennään. Aha. Mun pitäis palauttaa pulloja, mutta ei kaupat auki. No vittu tepoile. I'll be there. No mut sinne vittu me mitään palauttaa. Vittu se pullokone menee paskaksi. Höpö höpö. Vittu viimeks kun kävin palauttaa sinne kassillisen pulloa ja meni 4 kertaa paskaksi. No mitä sitten? Vittu kesti pullojen palauttaminen tunti 45 minuuttia. Se on ihan ok. Hää! Joo, vittu buffering vaan vittu. Waiting for players. I'm just a little girl. Hihi. Hei. Haa. Nyt tulee. Muista se juttu, mikä tulee sormi... Mitä mä teen aina sormilla sieltä? Nyt tulee. Ei. Mitä kun mä tekisin sitä nyt sun kylkeen? Se on sillä... Joo, joo. What? Niin mitä? Tuo on soija. Ihan jäätävä hiksu. Niin, no tuo on aika lämmintä. Se on just tämmönen hyvä päivä istua sisällä verhokkiin pelaamassa. Niin no. Oi voi. Ei. Vittu, 99 vittu, on ollut joku 5 vuotta jo tässä. Tää on just kyllä itseasiassa hyvä päivä vaan olla sisällä. Mm. Tänään no, joutuu kumminkin humuihin, niin kyllä mä katan kaiken ilo vittu täällä himassa. Mm. Kattelen SV-videoita. Noni. Se voi olla Ferrafora. Sweatshop. Hikikauppa. A lot of nasty things go on down here. No mene nyt sitä ovesta, saatana. Mulla ei oo haulikkoa kädessä. Mulla ei mitään asetta kädessä niinku. Tai siis niinku tuo näkyy, mutta mulla ei niinku näy kädessä mitään. Ai joo. Kyllä mä näen, että sulla ois. Joo. Kun mä pistän tän, tää pitää vaan sormia tolleen. Tossa on asennossa niinku. Tää on vitun tyhmän näköistä. Ok. Joo. Tää on vittu, tää on pukinen peli. Oo. Oh. Oi! Vittu! Jesus fucking Christ! Pinukka ja! No niin, nyt kun mä ammuin, niin se ilmestyi mun käteen. Kato, kato! Kato tää äijää! Kato, kato! No, nyt mä oon pää paskas. Näkymätön äijä! Mä en tehdä saman tyyli. Toinen äijä! Just do as I say! Kato tätä, kato tätä. Kato. Ampussa. Tänne näin. Mitäs täällä on? No tuu tänne vittu, missä me oltiin äsko. Vai oliks meneks... Find the others. Tää on oikee mesta. Miss mä oon. Kato. No, missä oot vittu? Täällä jo. Mä tulin... Missä? Kiersin. Siinä oli ovi, jonka pystyi potkimaan. Jaa, tää on täällä näin. Niin. Tuu takaisin, mistä tuli. Sisään. No mitä vittua? Tuo nyt tänne missä meitsi on. Mä oon tässä, kato. Noni. Tää menee ympäri, kato.
Jatketaan eteenpäin. No mennään. Mä yritin mennä eteenpäin. No vittu. Tääpä. Ei vittu, en vaada revolverin. Mutta eiks tää ollut oikea suunta? No, tää näin. Ei, kun sieltä me tultiin. Tänne meidän pitää mennä. Niin, niin. Tätä mä just niinku tarjotan, eiks tää ollut se oikea reitti? Niin, niin. Mistä tää tänne? Aa. Täällä haisee. Äiti, hyi, täällä haisee. Tää on pelkkä utsimies. You call me out here. You said this thing is bulletproof. Come on. Tuu syömään. Se olis täältä syöty. Ei. Katos. Aha, sinä suu. Tää on narkkariluola. Meidän kämppä. Singillä saattaa olla pihvi meille. Mihin vittuun täällä pitää? Tää on ihan sekavaa. Oh. Missä vitussa? Mulla ei taas mitään käry, missä mä oon, missä sä oot. Missä tänään tapahtuu? Ai! Siellä sun tykönä vai? Niin. On siellä actioni. Ai! Nouse ylös! Tuu auttaa! Mä tuun! Kuolis nyt määkin? Noi vittu, sä kuolit. Ei kerenny auttaa, vittu, vaikka mä kerkesin painaa neetä. Tota on paska peli. Oh. Nyt ollaan jossain vitun miljoonan valovuoden takana, saatana. Joo. No meni sit sinne vitun peliin. Mä oon vituttava peli, kun nää ihmettelään tällä viikoks. Mä en näkö nytkään mun kuvaruudulla mitään. Noni. Noni. Nyt vilahti jotain. Joo. Noni. Hetkonen, missä nyt oot vittu? Takana. Noni, missä eellä? Mä tuun peräs. Careful. Mä nappaan tänä ei. What do we do? Nappa. Äkkiä. Okay. Mitä vittu on, mun ruutu on ihan valkoinen? Auta! Vittu, tää peli bygäs ihan vitusti. Mä en näe mitään. Eikö? Eh. Voi vittu! Missä mä menen? No mä kuolin vittu. No hyvä. Vittu. Mitä vittua tossa tapahtu? Siihen mun eteen ilmestyi äijä, jonka mä nappasin. Se ei ollut se äijä, joka mun piti napata. Ja sitten toi ruutu muuttui valkoiseksi. Ok. No niin nyt. Careful. What do we do? Got it. Okay. Don't shoot. Noni. Ylös. Mitä vittua? Tossa oli joku ääni. Nappipohjassa mä en tajua vittu mitä tässä tapahtuu. Wow! Auta! Vittu, sä oot kuolemassa. Äkkiä! No niin. Yes, hyvä. Mis mä oon vittu? Where are we? Don't know. Mäkin kysyn. Just gotta find the others. Where are we? They're probably dead. No, they ain't. Tää on tää ikkuna. Ei, sinne. Täällä on ovi. This way. Go. Ammu! Watch out! Vittu. Heitin äijän oveen. Se on pitusti äijä. Oh. Noni. Lataa nyt saatana mun paskaks. Vittu, sä juoksit just eteen kun mä ammun. Ammukseen? Ammun, koko ajan mä tulita. Et vaan mun ruudulla. Okay. Onks se kolmas äijä meidän mukana? Ei täällä oo ketään meidän mukana. Mitä vittua? Tossa sä äsken niinku puhu olevina. Tu tää peli on bukinen. Tossa menee yks äijä. Tossa menee toinen. En ois äsken ollut täällä. Ei niin. Hei vittu, tommonen wannabe AK. Helmi. Pulsu AK. Purku AK. Revolveri käyttö. Ja kenen veli? Tu, mä en tajua tässä, mitä vittua tässä tapahtuu. Joo, en mäkään. Nyt alko vittu tää peli vielä pätkiin.
Tää on paskapeli. Tää on ihan perseen. Dammit! Se on toi kuusuhaulikko siellä. Tää on ihan vitun buginen. On. Miks vitussa me pelataan täällä kappalassa? Tää piti olla hyvä peli. Niin. Mä nyt pelataan täällä. No niin, vittu kertaa aloitettiin, niin saatan. Perkele. Meidän on parempi pelata täällä sitten vittu kerralla läpi. Jep. Vittu noin viholliset osuu koko ajan, sitä itse saa taas. Mä edes näe vittu mitään vihollisia täällä, saatana kun... Lataa nyt, saatana. Kuole nyt vittu. Montako vitun kertaa noihin pitää ampua haulikolla millistä, että noi kuolee? Joo. Tää on ihan vitun paska peli. Muista vaan se. Joo, mä oon ihan vitun surkea peli. Noni. Selvitettiin sekin tilanne. Joo. En tiedä millä vitulla. Joo. onks tää nyt oikee mesta? Tää on ankee mesta. Tästä näin. No. No, tää on se kaksi äijää kadonnu johonkin mä en tiedä. No vittu. Montako kertaa mä painoin sitä vitun eetä? Give me a hand. Mä tässä painelen eet. Noni, nyt lähti. Joku viisi kertaa jouduin painaampi. Ihan helmielä. Niin. Ja nyt on ehtaa taas ilmeisesti niin, nyt sä juoksetelit seinän sisällä välillä. Tässä hakataan kirveksillä ikkunaa. Ei kun ikkuna kovi. Kirveksen. Mennään. Mä haluan ton kirvekset. Ei sitten. Ai. Vittu, se on dessu, saatan. Otetaan se. Oi vittu! Tuo ai vittu tuolla pihalla. Mitä vittu? No mistä vittu sitä toi tuli? Nouse ylös! No vittu menee! Ei vittu kehari. Mä oon niin vittu kehitysvapaa. Voi vittu! Tule! Joo, mä ite kaaduin maahan. Vittu! No ne do that, vittu. Joo. Mä taas hakkasin eetä joku 5 vuotta siinä sun kohdalla. Vittu räiskin sitä äijää jollain singolla 6 kertaa. No. Kuollu siltikään, vittu. Suojaa! No nyt sulla on taas vittu robotti ääni. Ja mulla. Niin. Tää peli pitää olemaan sen puntaan. Noniin. Kuuletko tuu jäkän olemaan? Ei vie. Kyllä se jossain kohtaa sit. Tuolla äijät on vähän reikiä täynnä. Jep. Vittu kun tässä olisi joku vitun sinko, niin mä voin tuon ampua sinne. No mene nyt vittu sinne. Aja vähän räiski. Joo. Sun vähän pärähtelee hermosta. On suakin selkää nyt. Joo, se on ihan ok. Mitä siellä? Oikee mesta. Filthy fucking animals. Ja taas nämä kaverit ilmeisesti jostain ei tee niin. Taaskaan mitä. Niin. Mä tiedän, nyt mä oikeesti toivon, että tulisi pitkä välivideo. Jo veis puolet tästä pelistä, niin ei tarvitsisi tätä pelata pitää. Nää äijät ja Buga on tohon ihan vitun pitkäksi aikaa taas. Joo. Ylläri. Lynch. Tää peli vois vittu loppua tähän näin. Joo. Kane ja Lynch kuolee vittuja. Come with me. You. Beat it. Mr. Singh, I'm Lynch. I know who you are. Tell me about the hit on. Heli sikarella huula. You listen to me. Not gonna get anything out of him. No, back off. This is what I do. You're coming with us.
You think you big man, or big man, eh? Shooting girl. What are you talking about? You stupid man. You shoot wrong girl. What girl? Girl in market. Shang-Si's daughter. No, that couldn't be. Shang-Si not happy. He will kill every one of you. Aika paskaa ääni näyttelee. Please. All this because of you? This changes I'll tell everything. Shang-Si about your loyalty. But you too. Shit. Mitä tapahtuu? En tiedä, vittu. Mettiks noin äijät? Tai selvis, että se muija, joka... Oi vittu! Se muija, joka tää Keini vahinko saa ampua, oli jonkun vitu mafiapoho tytär. Mene! Varoessa! Aa, vittu! Äkkiä mene eteenpäin, suojaa. Meidän mä koitan heittää tän äkkiä alla. Oi vittu! Hintti. Joo, vittu koita nyt heittää nyt jotain vittu, auttaa! Aaaa, vittu! Mä kuolin. Toivottavasti noita äijä ilmestyi yhtäkkiä jostain lisää. Niin. Ei nyt ole muutama tuossa huoneessa. Vittu tajua mitä vittua tässä oikein tapahtuu taas. Tää peli on perseestä. Oh. No niin. Nyt vaan juosta ja ammutaan napit pohjassa vittu. Jep. Ei ketään oteta nyt kiinni tai vangiks vittu, kaikki paskaks saatan. Niin. Suojaan! Mitä vittua, mistä nyt ammuttiin taas? Auttaa! No venä, mä ammun tän näin ja... Auttaa! Vittu, mitä vittu tää? Mä kuolin! No vittu niin mäkin, vittu! Mitä vittua tässä tapahtuu? Vittu, kun tästä ei saa mitään vitun selvää! Ei niin kamerat ja kaikki heiluu niin vitusti. Nyt mennään ihan hissukseen, edetään ihan hissukseen. Mitä täällä on? Katsotaan tää toinen oli. Oh. Täällä on vittu AK. Laitetaan vittu pulsu AK. Sitten ihan hissukseen mennään tästä eteenpäin. Joo. Noni. Älä tähän suojaa, oot sä sillä puolella, mä menen tällä puolella. Sit mä ootetaan tätä kusipäitä tulla. Joo. Me pitää tuhota joku getaway fan. Me pitää tuhota toi vitun auto. Miten vitulla me se tehdään? Noni. Ammu! Yes. Siellä on poliiseja sitten. Muista mitä rosvot tekee poliiseille. Niin. Oi pyrkää, vittu siellä on äijiä. Oh, vittu. Ihan vitusti äijiä. Nyt mennään. Joo. Oi vittu. Vittu kun tää peli bygää niin saatanasti koko ajan. Älä vittu mene sinne. Mä loppu musiikit tässä ja kaikki. Ei mulla aika tässä musat soi enää. Otetaan tossa toi pyssy. Huh, vittu pikku keskittymisellä mennä. Ai. Tosta panokset täyteen. Kuusta pystyy vaihtamaan nopeasti kasassa. Joo. Menikö sä sinne alakertaan? Joo. Joo, mä tulin tässä. Noni. Vittu tästä pelistä ei ota mitään selvää. Ai. Tää vaan niinku on. Tää on vittu, tää näyttää just siltä, että tää on vittu puskettu pihalle vuosiliian aikaa. Jep. Ui vittu, siinähän poliisi, saatan. No. Deppataan täällä, ei lähetä russaa. No älä vittu siihen nurkkaan mene vaan. No ei sitten vittu, mä oon vittu Keini, mä vittu menen tonne kaiken keskelle. Tää pitää vetää ihan vitun coolisti. Niin. Ihan rauhassa. Mitä vittua pyörit siinä? Mä tiedän vittu. Climb wall. Tääkin oli niin selkeä, että tosta pitää kiivetä. Ai. Mitäs mä pääsen sillä puolella? Niin. Joo, sitä ei kuvattu tässä ollenkaan.
jätettiin välistä. Niin. Lynch. What have you gotten me into? No, man, I'm trying to think. I gotta call Sue. Sue. Put that away. Sure. Who is Shang-Chi? Sue. Government. Genka. The most dangerous type in the whole of fucking China. Shit, I can't stay here. Lynch, will this affect the deal? No, not if we keep low. Damn, Kane. I can't stand. You can't find us. Can't find us. All right. All right. Death sentence. Yep. Sue. Vähän niinku Ferrafora. Kenkä, se olen minä. Se on takas. Nussin ylöspäin pahasti. Nussin ylöspäin pahasti. Disappear. Just meet us down the Shuangxi as soon as you can. I love you. Bicycle. Sykle. Hyvästi pyörä. Niin. Pyörä. Hyörä. What? Henk on polviliha koukussa. Ei. Mistelin oksa. Häh. Tuu tohon serviseen ihan kohta. Joo, mä tuun heti. Sä tuut. Ei. Vittu, sä tuut. Jos sä tarjot. Joo hei, kattellaan vittu. Ei sitten. On sulla massia vittu. Eihän oo. Ei ihan oikeesti, mulla vittu venaa, mä voin... No mihin vittu sun rahat on mennyt? Mulla mitään rahaa ollukkaan. Sä oot ostanut puhelimia ja vittu vaikka mitä kaikkea sä oot ostellut, sä oot kyllä no niin, rahaa. Niin, niin. Onko enää rahaa? No. Mulla on vittu... Hetkinen. 50 senttiä, 70 senttiä, 90 senttiä, euro 10, euro 30, euro 35. Mä oon nyt lähellä. Niin. Kyllä siinä vittu ostetaan vaikka 400 kebappia vittu. Niin, mutta kato, puutteen liittyy. Ja no, niistä tulee joku 5 tonnia vittu. Apsella. No, en mä niitä jaksa lähteä kärrään sinne nyt. Höpö höpö. Höpö höpö. Tää on vamman. Vittu, mulle tulee puhelu. Et vasta. No. No, nyt ihan heti vastaan.